Se olisi luukku numero 7 sitten ja glögin maistelua näin aluksi. Joo, eli tuommoinen VIP-glögijuoma olisi nyt ensimmäisenä. Pistetään sitä puoli kupillista ja sitten minulla on tämmöinen salainen ainesosa, mitä laitan toisen puolikkaan. Noin. Ja maistellaanpas. Onko tää yhtään semmoista, mitä se pitäisi olla? Sehän toimii vallan mainiosti. Hyvä kuin mikä. Joo. Tässä ajattelin, että otetaan nyt tähän glögin maistelu iltaan. Glögi on oikein mukava talvinen juoma. Näin kylmennetäkin käypi. Niin sipastaan tähän lääkäreiden saneluita. Katsotaan, miten pitkään Jonetsi pysyy nauramatta. Ja miten pitkään sitten nauraa. No niin, tässä on osa 1, osa 2, osa 3. Katsotaan, päästäänkö tämä osa 1 loppuun. Että aletaan. Oletko valmiita siellä? Lähtee nyt. Ohessa resepti, jonka pyydän ystävällisesti syömään. Syökää oheinen resepti loppuun, jonka jälkeen poliklinikalle. Potilas kotiutuu lasikuituisella kipsiholkilla. Potilas kotiutuu lasikuituisella kipsiholkilla. Potilas ei ole saanut työtään vastaavaa koulutusta. Toisinpäin. Kehotetaan vähentämään alkoholin, tupakan ja kahvin juontia. Ei vielä naurata. Potilas on parantunut hoidosta huolimatta. Joo, joo. Lähettämisen syynä ovat lähinnä kävelyvaivat jaloissa. Jaloissa. Alaraajoissa todetaan 1,5 metrin pituusero. 1,5 metriä. Lisäksi vasen silmä sanoo, ettei kunnolla näe. Uloste väli erittäin pahahajuinen. Kotitilalla tehty sukupuolen vaihdus, joten työt vähenemässä. Potilas sanoo vasemman käden repalleisen koiran purema haavan. Tarvittaessa soittaa puhelimitse. Puhelimitse soittaa. Alaavat, alaavat. Kyseessä vuonna 1987 leikattu munuaiskarsinooma, joka on voinut täysin tyydyttävästi käyttää molempia käsineitä. Molempia käsineitä. Toisen käin käsin. Otetaan valokopio potilaista ja annetaan mukaan. Vannotaan nyt olemaan kuulolaitetta käyttämättä aivan tarpeellisissa tilanteissa. Enemmän mitään tuli hauskaa. Korvakäytävät avoimet. Poistetaan irtokorvat. Palpoiden voimakas arkuus keskellä rintakehää edessä vasemmalla puolella keskellä rintakehää vasemmalla puolella edessä. Kaatunut pyörää ulkoiluttaessa. Oi, oi. Potilas lopetetaan kortisoniannoksella.
muutaman päivän päästä. Nyt mulla on räkääkin tullut. Räkää tulee nenästä ja jotain perästä. Oi, oi, oi. Kirjoitetaan allekkain yhteen riviin. Yhteen rivuun kamala. Huhhuh. Potilas mainitsi ja kysyttäessä myös eturauhasvaivansa. Sanen lappu. Oi, oi, oi. No niin, koitetaanpas. Kertoo, että korvalehdet saattavat aamulla olla hyvin kivuliaat, kun ne nostetaan tyynyltä. Oi, oi. Deporinoin enää tipat pään ollessa ylös alaisin kertaa kolme. Juonut kaksi pulloa kirkasta puoleen mieleen. Oikean korvan käyttö ei vasemmalla puolen suositeltavaa. Tulee vasemmanpään kyynärpäävamman vuoksi. Vasemmanpään kyynärpäävamman vuoksi. Huhhuh, muisti täytty välillä piti. Röntgenkuvassa ei, mielestäni selvä murtuma on. Tämä vaiva todennäköinen yleensä ihmisillä. Ihmisillä. Oi, samalla sairaalassa ollessa tarkistamme uudelleen lääketason korotetulla annoksella ja harkitsimme korotuksen laittamista leikatun jalakenkään, jos siitä olisi apua. Pillerit sinne kenkään. Oho. Kertaa, että melupaikan työtaso ei ole kovinkaan korkea. Ai voi, varpaassa kynsivallin tulehdus, poistetaan kaikki viisi varvasta. Potilas on voinut puhua normaalin tapaa oikealla korvalla. Liikkuu vasemmalla kädellä spontaanisti. Oi, oi. Kirjoitettu Duracef kuuri, koska Stadiforsista meni sekaisin. Soittanut ja luvattu kuseella. Oi, vesivallu. Kyseessä vasemman silmän sisäisen vieras. Kyseessä vasemman silmän sisäisen vierasesineen jälkihoito. Aha. Kotona koira, joka on aivan normaali. Onko Veera mukaan normaali? Hoffmanin laitteet märkineet. Tulee kipsin poisto ja ompeleiden vaihtoon. No kai se voi niin. Tilataan yhdellä jalalla seisovat lantiokuvat. Aikaisemmin sairastanut diabetesta ja sairastaa edelleen. Potilas poistunut ilman lupaa pirteämpänä poliklinikalta noin kello 18. Oi, kyseessä siis ainoa silmä, joka kaihileikkaukseen ei mielellään lähde niin kauan kuin toimeen tulee. Eikä potilas itsekään tässä vaiheessa ole leikkaukseen halukas. Oi, Kirjoitetaan nyt 15 kertaa. Kirjoitetaan nyt 15 kertaa fysikaalinen lähete ja noin kuukauden kuluttaa potilas tulee vasemman ranteen kanssa kontrolliin. Rasitettu yhteensä 6 minuutin ajan, jolloin lopetettu lähinnä jalkojen loppumisen ja exhaustion takia.
Potilas on lukuisia oireenmukaisia hoitoja, joista ilmeisesti ainoastaan tilapäinen vaiva. Potilas on nyt tulossa pyörätuolilla Imatran aluesairaalasta. Vuorotellaan hieman raskaammasta työnteosta lähinnä kuokkiminen, sukeltaminen, kun varoitellaan hieman raskaammasta työnteosta lähinnä kuokkiminen, sukeltaminen päälleen ja niin edelleen. Olisi syytä laittaa laskuista pois. Suluissa potilaan ammatti oli opettaja. Kontrolli noin kuukauden kuluttua suojaa veden korvalta. No. Nyt omilla laseilla ei ollut mitään vaivoja. 35-vuotias konttoristi, potilaan ammatti oli kanttori. Kives ja penikset. Huonoa ruokahaluttomuutta ollut koko ajan. Viime aikoina reilusti käyttäytynyt, nyt kertoo, ettei viime aikoina ole. Puhelinsoiton perusteella tullut uusi kuhmu päähän. Potilaan mukaan mitään ei mene sen päähän. Nenänielossa korvissa ei todettu. Pyrkii vähitellen sauvoista pois. Saanut yksivuotiaasti. Saanut yksivuotiaaksi asti rintaa, sitten munaa. Potilas on turkulainen nuori mies, ei muuta mikään. Huikkamalla. Päästi eka osan loppu. Oi. Otetaan toisella kertaa lisää. Täältä kuitti kiitti, heippa.